ottakaa nyt. Äveni, rönnäät. Tää on ihan vinksulaa tää. En oo ihan varma halkeska tuo tyyli. Joo, tossa on ilmeisesti aika liukas kohta. Vittu, tää on liukas. Ei tää tossa toiselta puolelta ollu lähellekään näin paha. Ei jee. Ajetaan hitaasti. Polvea koskee ihan vähän, mutta olosuhteisiin nähden oikein hyvä, että pöydin just 40 vauhdista rönnään. Let's see. Mä en tajuu, miten tää on. Tää puoli on näin paljon liukkaampi verrattuna tohon toiseen. Tää on liukas, tää on liukas. Tää on tällainen aika. Yes. Uhu. Missä kohtissa on se? Tossa se on. Varsinkin nämä liikenneympyrät, nämä on yhdet pahimmista. Poliis. Kyyti. Tällä menolla. Mä oon kohta päässyt kotiin asti. Tuolla oli tosiaan siis
yhdessä kohti, missä mä ajoin, niin siinä oli niinku kun kaasutti, niin takarenkaalta lähti koko ajan pitoa. Ei tarvinnut siis kuin vähän, ihan vähän. Ja tota... Tää nyt... Ihan... Solussa. Mä kyllä... Ootan to. No tänne on kehittynyt mustaa jäätä. Ihan kunnolla. Tuolla oli autokin ajanut. Se poliisi, mikä meni ohi. Siinä Sääksjärven motori lähellä. Niin se meni ilmeisesti auttaa jotain autoa, joka oli ajanut ojaa. Ei tää silleen niinku... Sanotaan näin, että tää 100 kertaa surkeampi ajaa nyt, kun mennään matkalla. Tää on tota... Joo. Ei tuu ketään. That's great.